ollaan nyt tuota Eskil Mansikan kanssa tässä tämmöisessä haastattelutilanteessa. Tuota, kerropas syntymäaikapaikka ja vähän vanhemmista ja tämmöisestä. Mä olen syntynyt Vaasassa 3.1.30. Ja mitäs vanhemmat teki? He olivat poliisilaitoksella töissä molemmat. Entäs sisarukset? Mulla on 2 siskopuolta, jotka asuu Vaasassa vielä. Ja... Ne musiikin kanssa teki? Ei, ne ei ole. Entä vanhempien musiikkiharrastukset? No, isä soitteli joskus mandoliinia. Joo. Silloin, kun mä olin nuorena Vaasassa. Sun poikashan on nyt sitten innostunut. Joo. Musiikista. Hän soittaa pianoa. Joo, mä kuullut, että eikä mikään huono pianisti olekaan. Joko hakkaa isä? Joo, hakkaa. Näinhän me tapaa tehdä. Minkä ikäisenä sä aloitit? Se oli kouluaikana. Tai kotonahan mä rupesin niinku pimputtelemaan sitä pianoa joskus. 6-7-vuotiaana. Joo. Kuka sua opetti? Muistat? No ei oikeastaan kukaan. Mä siinä itse tai kuuntelin radiosta ja yritin itse siinä soitella. Mutta sitten mä kävin soittotunnella kyllä. Myöhemmin joo. Joo. Minkälaista musiikkia sä aluksi itse soitit, siis ennen tätä soiton opiskelua? No mä soittelin tämmösiä sen ajan iskelmiä, mitä mä nyt kuulin radiossa. No ketkä oli sun alkuajan vaikuttajia jazz-puolella ja koska se jazz-harrastus alkoi? Se alkoi myös silloin kouluaikana. Olisiko ollut näitä Goodmanin pikkubändi ja Teddy Wilson oli niinku häntä mä ihailin. Kävit sä niillä russareilla, mistä tuo Aaltosen Harri puhuu, niin kuuntelemassa niitä siellä luistinradalla? Kävin, joo. Siellä tuli, mä en muista, mitä musiikki. Kyllä mä kävin siellä ja kuulin. No mikä se oli kotipiirin suhde jatsiin nimenomaan? Mitä isä ja äiti tykkäsi jatsin soitosta? Ei ne oikein, kyllä ne. Tai äiti ei oikein tykännyt siitä. En tiedä mitä isä, hän ei koskaan puuttunut siihen. Joo. No noista instrumenteista, niin se piano oli sit kotona valmiina. Sitten mä oon kuullut, että sä oot soittanut munnaria ja sitten tietysti nykyisin soitat haitaria. Niin mites tää munnari tuli kuvaan? No se tuli Vaasassa. Tiedä miten mä innostuin. Mä ostin jo semmoisen Hoonerin. No sillä sitten mä vähän treenailin ja yritin vähän tämmöistä jatsia soittaa silläkin. Meillähän on se nauha, missä sä soitat Sweet Georgia Brownia. Joo. Siellä Pietarsaaren konsertissa, sehän on ihan hyvä. Oliko se kromaattinen vai? Se oli kromaattinen, joo. Vieläkö sä osaat soittaa sitä? En mä usko. Et sä et ole kokeillut? Onko sulla muita instrumentteja nyt sitten kuin piano ja hanuri? Ei. No sitten tämä jatsin opiskelu, niin paljonko sä sitten kun sä innostuit jatsiin, niin paljonko sä soitit päivässä, treenasit? No en mä oikeastaan olisinko mä muutaman tunnin. Aina silloin tällöin innostuin siinä. Se ei ollut säännöllistä tai päivittäistä uurastusta. Ei ollut, joo. No oliko sulla jatsissa ketään opettajaa? Ei. Ketä sä matkit sitten, paitsi Wilsonia? Niin? No en mä tiedä. Shearingia mä yhteen aikaan myös soitin ja vähän sitä matkin silloin. No mitäs vaikutteita sä oot saanut levyistä tai konserteista, jameista tai tämmöistä? Muistatko sä ketään semmoisia niistä? No en mä muista nyt.
tällä hetkellä. No mites sitten kun sä tulit bändipuolelle, niin miten, minkälaiset harjoitusmahdollisuudet oli ja kuinka sovitukset syntyi? No, ei meillä oikeastaan mitään sovituksia. Me niinku sovittiin vaan siinä. Niin, että noin sopimuksia. Ne oli joo, semmoisia. Joo. Missä te harjoittelitte silloin esimerkiksi Karjalaisen kanssa? Me harjoiteltiin Vaasassa meidän kotona ja Erkin kotona. Aha, Erkillä oli myöskin piano. Joo, oli. Joo, just. Sitten me harjoiteltiin semmoinen kuin Elvan, semmoinen tanssipaikka. Aha. Niin siellä käytiin aika useinkin. Minkä kadun 11 se oli? Se olikin Kirjastokatu. Aha, joo. Oliko se jonkun nuorisoseuran vai työväen yhdistyksen vai minkä? Se oli kai tämä SKDL. Joo, niin. Joo. No mikä oli ensimmäinen julkinen jatskeikka? Mikä se olisi ollut? Oliko se ennen tätä Pietarsaaren? Ei, se taisi olla se, joo, se kaupungintalo ja se. Ja Pietarsaaren. Joo. No, siitähän meillä on sitten täällä arkistossa nauhakin. Muistatko vielä tuon kokoonpanon? Se on kyllä siellä nauhalla. Siellä on Karjalaisen Eki oli ja Vuos. Soittiko Eki muuta silloin kuin klarinetti? Oliko hänellä jo foni silloin? Oli. Muistaakseni. Kyllä se, joo. Sitten oli Vuosmaan Pentti oli ja Basso. Ja olikohan se Härmän Ilpo, kun oli rummoissa? Joo. Muistaakseni. Joo. Sitten oliko siellä Sitten oli semmoinen Kuula. Big bandi siellä Vaasa. Olis Kuula teidän kanssa kitaristi? Hän taisi, joo, hän oli myös siellä meidän jammaamassa siellä. Se on hyvä kitaristi. On, joo. Se on luistava ja loistava tekijä. Ja minkälainen palaute oli ensimmäistä? Oliko Pietarsaaren Jakobstad Stidningenissä joku juttu tai Vaasassa ja Vaasabladetissa? Oli kyllä joo, mutta me saatiin niin aika hyvä arvostelu kyllä. Se oli ihan täynnä se kaupungintalo silloin, ja se oli niin vähän uutta siellä silloin. Joo. No miten keikkoja oli? Kyllä niitä oli pari kolme kertaa viikossa. Mistä vuosista nyt puhutaan? 47 ja siitä eteenpäin vai? Ei, kun tämä olisi nyt 50. Tämä on 50 luku jo alkupuolella. Mitäs silloin oli siellä silloin heti sodan jälkeen? Niin mitäs silloin oli keikkatilanne? Vai aloititko vasta 50? No mä aloitin oikeastaan vasta niinku 50 luvulla ja joo. Silloin kun mä tulin Helsinkiin. Aika vähän mä siellä Vaasassa soittelin. Aha. Soittelin niissä bändeissä. No kenenkä kanssa sä soitit sitten Helsingissä, kun sä tulit? Mä soitin Leo Lindblomin orkesterissa, Seiskarissa. Aha. 52 silloin mä tulin. Ja no oliko sit kerros ketä siinä oli? Siinä oli Leo ja rummut. Rummut joo, ja Tuomo Turpeinen oli bassossa. Aha, Ervalatvalan mies. Joo. Ja oliko Veijo Haanpää? Veijo Haanpää oli joo, kitarassa. Kitarassa ja sitten oli tämmöinen laulaja, Bruur Williams, Murre joo, joo, kyllä. No oliko tuohon aikaan jo tuo se viulisti, vibrafonisti? Joo, Untamo Korhonen. Untamo Korhonen. Joo, kyllä, hän oli myös. Se oli ihan hyvää tanssimusiikkia. Joo, se oli ihan kiva bändi. Mutta sä et ollut sitten enää silloin, kun 60-luvulla, kun se oli, meillä on esimerkiksi nauha Expo-hallista, jossa on Paavo Partti ja tämmöistä. Ei, yes. Hetkinen, ei, en mä ollut silloin. No entä sitten tämän niin kun jatsin ja muun musiikin suhde näillä Lindblomin keikoilla? Kuinka määrällisesti paljon jatsia soitettiin? Siis
Kuinka paljon määrällisesti silloin illassa oli jatsia, kuinka monta sarjaa tunnissa esimerkiksi? Tiedä oikein. Ja mikä on jatsia? No aika vähän. Se oli semmoista iskelmää. Iskelmäpitoista jo, ettei. No mitäs bändejä sitten tämän Lindblomin jälkeen? Sitten oli Viitamäen Kalevin kanssa oltiin myös kapakoissa. Kauko ei ollut silloin mukana. Kauko ei ollut, joo. Se oli Kalevi. Kalevi, joo. Ja ketään niitä. Sitten on ollut näitä eri bändejä. Oletko soittanut ravintolassa niin kuin baaripianistina? Ei. Et semmoista ei. En. Mä oon aina bändeissä. Joo. Muusikko ei ole sun pääammattis, vaan? Ei, mä olin mainostoimistossa monta vuotta töissä. Ja graafikkona siellä, joo. Mitkä toimistot? Mainoslinja. Tai mä aloitin semmoinen kuin Ateli Fredriksson. Siellä mä olin jo toista vuotta ja sitten mainoslinjassa ja liikekonsultit oli tämä viimeinen toimisto. Joo. Ja sä oot ollut parikymmentä vuotta? Oon mä ollut joo. Yli 20 joo, vuotta. Joo. No mitä, onko muita sivutoimia sitten kuin muusikon? No ei oo. Miten mainostoimistot suhtautuivat sun keikkoihin ja muutenkin tähän musiikkiin? Kyllä ihan. Silloin se oli mainoslinjassa Kalpionjoken firmassa, niin hän suhtautui ihan hyvin. Mä sain aika paljon vapaata aamupäivisiä. Mä soitin Grönin Eikan bändissä silloin ja joo. Eikalla oli pitkiä keikkoja. Meni ihan hyvin siellä. Joo, joo. Otettiinko palkasta pois? Ei. Ai ei. No sehän on hienoa suhtautua. Entäs sitten liikekonsultit, joka oli jo sitten kivikova bisnestoimisto, niin mitäs siellä? No siellä ei oikein. Kyllähän mä keikkailin sielläkin, mutta ne ei oikein samalla tavalla pitänyt siitä sitten. No jos mennään sitten tuohon sun muusikon työhös, niin oletko säveltänyt, sovittanut, opettanut? En ole. Ei mitään semmoista? Ei mitään, ei. No oletko käynyt muusikkojen tanssimuusikkopäivillä tai jossakin opistoissa? No tai? En ole. Entäs radio ja TV ja elokuva puoli? Oli mulla joku, kyllä mä radiossa on silloin tällöin, mutta onhan tästä aikaa jo, niin jotain keikkoja tehtiin. Täällä Vaasa-bändilläkin, niin meillä oli Vaasassa, Vaasan radiossa oli joitakin esiintymisiä. Onko niitä nauhoja tallella? Onko kotina? Niitä taitaa, ei semmoisia, ei. Ei taida olla. Tämä Kimmo Louhelainenhan lähetti arkistolle tai Seppo Lemposen kautta, mutta sieltä tuli aika paljon. Joo. Oletko sä kuullut niitä nauhoja? Mulla on, joo, kotona. Kyllä joo. No entäs sitten, minkälaisissa levytyksissä oot ollut mukana? Mä en ole ollut oikeastaan missään levytyksissä. Nyt on tulossa sitten vai? Joo. No palataan siihen sitten joskus. Entäs ulkomaiset keikat? Ei, niin Ruotsissa. Olen mä jo Ruotsissa käynyt. Mä olin kenen kanssa? Grönin kanssa, just joo. Siellä Grönin kanssahan oli tuo Päkä Stevander, joo, ja Hännisen Kalevi oli. Kalevi Hänninen, joo. Se on ollut hyvin jatspitoinen. Niin, kyllä me soiteltiin semmoista. Kukas vielä oli sitten? Sitten oli Sundberg, tämmöinen klarinetisti oli. Kaikko, joka soitti Veneskosken kanssa silloin aikanaan. No entäs kotimaiset festivaalit? Niissä mä en ole ollut, joo.
No sitten jos puhutaan niin kuin jatsista yhteiskunnallisena ilmiönä, miten sun kannalta se on niin kuin työllisyys vaiheri aikoina? Kuinka on ollut keikkoja, jos ajattelet 50-lukua ja 60-lukua ja 70-80-lukua? Niin... 60-luvulla silloin oli paljon keikkoja kyllä. Oli joo. Silloin ne oli tanssikeikkoja. Niitä oli melkein joka päivä silloin. Niin. Tanssipaikkoja oli paljon. Ja... Silloin oli töitä kyllä joo, rutkasti. Miten se oli palkkiot siihen aikaan? Kyllä ne ihan, joo, muistaakseni saatiin aika hyvin ne riitti ihan hyvin siihen aikaan. Silloin oli niin paljon keikkoja, että ei ehtinyt tuhlata. Niin, kai se niin oli, joo. No mites yleisön suhtautuminen noilla tanssikeikoilla, silloin ainakin mä muistan, että pyrittiin soittamaan niin kun jatsia sillä tavalla, että se oli tanssittava, niin miten yleisö suhtautui sun aikana ja sun keikoilla jatsiin? Kyllä ne, en tiedä, Pohjanmaalla, siellä ei ne oikein, ne halusi just niinku tangoja ja enemmän. Ja, mutta kyllä ne muuten. Entäs järjestäjät, kävikö ne tukkaan kiinni, jos soitettiin liikaa? Kyllä ne jossain paikassa jo sanoi, että soittakaa ne muutakin. Joo, kyllä. No mikä se on ollut jazzmuusikon suhde sun käsityksen mukaan niin kuin yhteiskuntaan? Onko sitä oltu arvostelemassa ja kaatamassa vai myötäkarvaan? No en mä tiedä oikein. Onko muusikot niin kuin epäpoliittisia? Ei. Ihan normaalisti. Joo, kyllä. Joo. No mitäs mieltä sä oot apurahoista? Ootko itse saanut ja hakenut tai mitä mieltä oot niistä? Mä en ole apurahoja, en ole hakenut. Ootko taiteilijaeläke? No joo, sen mä oon saanut. Kyllä. Minkä pituusena sulla on? Vai se on siis taiteilijan eläke, jota saat loppuun? Joo, mä saan sen loppuun. Koska sä sait sen? Mä sain sen nyt tänä vuonna. Ahaa. Joo. Kyllä, joo. Ja sit sulla, saatko sen lisäksi työeläkkeen? No, mä en saa, mä odotan, kunnes mä oon 65. 65. Joo, ja sä oot nyt? Mä oon 62. Joo, just. Et mä otan sen silloin. Joo, just joo. Joo. No mitä sitten, mikä sun mielestä on jatsin tulevaisuus Suomessa? Mennäänkö alaspäin vai ylöspäin? Ei, me mennään ylöspäin kyllä. Joo. Paljon hyviä soittajia. Joo. Entäs tilaisuuksien määrä ja festivaalien? Ja niitä on paljon kyllä festivaalitilaisuuksia. Ja ne on niin kuin lisääntymään päin? Kyllä, joo. Miten sä luulet, että jatsin ja muusikkojen yhteiskunnallinen asema kehittyy? Onko se menossa ylös vai alas arvostus? No kyllä se musta on menossa ylös, joo. Mistä se mahtaisi johtua? Näin. Olisiko se sitten niin kun tästä ammattitaidon kehittymisestä vai? Tai yleisön maun, mutta joo, nyt se oikeastaan noin menikin sopivasti, sinne tuli toi, ei kyllä siellä vielä mene. Niin niin, että mistähän se johtuisi toi? Olisikohan se, että soittajat on taitavia nykyisiä? No ymmärtääks ne yleisöä nyt paremmin kuin aikaisemmin, ettei tungeta? Ei tunneta välttämättä sitä omaa, vaan katsotaan vähän, mitä yleisö haluaa vai miten. Niin, se voisi olla, joo, ehkä. Enemmän yleisömyönteistä. Niin, joo. No mitkä sun omat tulevaisuuden suunnitelmasi? Jatsin ei alalla. Ei mulla oikeastaan mitään se kummempia. Jatsin alalla.
tässä on mukana vaan niin kauan kuin... Käsi käy. Niin. Okei. Kiitos. Kiitos. Tässä.